Missä lamppuni? Älä nammu! Onko täällä butler? Moi. Ei. Oh. Hetkinen! Noniin, mennään etsii. Koneeni ääni, se on hyvin tuusi. Ei! Miksi sulla tänne? Coilher ja spider. Ei. Oikees mä tärisen vaan. Mä pääsin! Uskaltaako mennä sinne? Mua pelottaa mennä sinne altaan. Mene sä sinne. Okei. Älä mua yksin. Oho, en röyhtäsy. Mä kyllä... miksi mä nauroin? Anna sen mulle. Okei, anteeksi. Varo! Älä vie sitä ulos! Anteeksi! Ei, älkää kuolko! Ei! What, missä mä oon? Hei, mitä sä teet? Vili! Hei! Oikees mitä? Ei enempää! Että mä niillä... Riemua, mä lennetään se auteen. Ei! Makkara paskaa, vammanen, me pois! Oikeesti! Mitä muuta mennä? Äiti tuu auttaa, aiku hyvin! Hei! Hello, bro. Ei se hassun näköinen. Mitä tuo lentää tuolla kuin hullu? Hei! Ranttali! Hei! Rauhoitu! Hei! Ei se oikeesti räjähtää kohta. Noniin.